kropa siihen saa vaikka kuinka eläväksi, mutta toi pään suhde siihen vartaloon on väärä. Saat sä siitä välistä kiutettua vaihtoehto, mutta sä haluat pienempää, niin jos se näyttää vähän... Mikä tää on? Mulla on mun häirit. Mä katos tähän. Pään samaan asentoon ja sitten heittää sitä kroppaa siihen, niin kummatkin on periaatteessa niin kuin erillään luontevia, mutta... Kommentoi. Tuosta tulee ehkä niin siis. Oho, sehän toimii. Hyvä minne. Niinkö? Miten ihmeessä? Lähdetkö kanssa osavokkeen? Lähden. Silloin sieltä löytyy vastaan. Mutta mä tiedän, että te, jotka olette pigmenttien kanssa värejä sekoiteltu enemmänkin niiden kanssa, niin hyvin äkkiä siitä lähtee etsimään sitä kahden säätyn leikkauksen sitä tummempaa sieltä. Näin vaan tuttua helposti käy. Kuule, hei, joku meidän tämä.